Päästäpä nyt tänne. Pidättekö noniin minua mielenkiinnossa? Tää on se, kun... Hadouken! Hadouken! Siis kun me mentiin, tultiin äsken tänne katolle, tai joku puoli tuntia sitten, niin mehän mentiin tuohon sisään, tapeltiin ja mentiin rappuset alas. Kun olisi pitänyt mennä takas boss. Jos se toi äijä näyttää, että se olisi blokannut ton tien, niin tota olisi sitten sitä mukaista läpi. Niin, ei, mut siis ne sanoikin, että ei mitään asiaa, mutta että sit tuleekin paska Shadow Pokemon. Ja sitten mä tapan sen. Mä veen sen ihan overkill. Tuolla pitäisi oikeesti tulla se mun kunnon kakkosmuoto, se mun kunnon merimiina, se mun ihan älytön pommi. Niin, mikä meillä on explode. Niin siis, vaikka niinku ihan sairaan statakkii, ja ihan sairaan speedii, ettei yhtään defenseistä vaan räjähtää. Tämä perustuu siihen semmoseen just pallokalaan, mitkä paisuttaa itsensä tosi myrkyllinen. Ehkä tosiaan tulee semmonen, että tolle sopis, onks toi se ability, että jos tohon tekee lämää fyysisesti. Niin saattaa tulla poisonen. On, niin. Joo. Et, no, se poison sopii pointti tohon niin mun täydellä. Mun mielestä oli se. Sitten tämmönen niin off-topic fakta, että kuinka hyvin, jos alkaa ajattelee, niin melkein jokaiselle Pokemonille löytää luonnosta sen. Aika monen löytää niinku semmosen vastineen. Että mistä ne on Steelix, no niin, mutta niin heti tuli, no kyllä mullekin tuli mieleen kuin Alakazam. Eli joku luonnos oleva ihme koira, mikä kävelee kahdella jalalla ja sit sillä on kaksi lusikkaa mukaan. Total legit, strategy. Sitten kun sä katsot sit silmiä, että hei, Alka, tuolla orava, ja sit se vetää jonkun psyykkiset ja leilet jonnekin aivot vaan räjähtää. Mut siis esimerkiks, no, vastassa on Goldeen. Sehän on tehty ihan selvästi semmosia kauan kissa omillaan tommoin, niin, mitkä pystyy myrkyttämään. Se on kissa, jos se tänne näkyy. Vähän muistuttaa myös hirveä. Ihan selkeä. Ja tämä on aivan selvä pingviini. Vittu pingviinipokemon on vähän. Ja se mikä on perseestä. En edes muista mikä on pingviini. Se on Piplup. Ai joo, se voi imeä kuin kasseen. No, sen muista. Ihan kaikessa rauhassa. No niinku yksi siisteimmistä niinku starterien tyypityksistä. Että se on mennyt pilaamaan jollain ensimmäisen muodon. Nyt se voi mennä tuonne lähikauppaan imeä kasseen. No suurin piirtein. 20 senttiä kappa. Ei oo pahita, en ollenkaan. Paitsi sä saat semmosen paperikassin ja sit sä oot 30. Ei, jos ottaa semmosen, onko se joku reilun kaupan vai mikä hiton biojätekassi, joku paska, niin se oli 30 senttiä. Paskakassi. Reilun kaupan paskakassi 30 senttiä. Ime reilun kaupan kassi. Reilut kassit kaupan. No niin. Nyt voisin odottaa mainosrahoja tilille sitten huomenna. Se on sen verran mainostettu täällä. Ja ollaan puhuttu myös luonnosta. Pidetty tän universumin tämmöstä tasapainoa ja hyvinvointia. Universumissa on ottaa kans joku vähän massia. Niin. Koska Pokemon on varastanut tekijänoikeudet luonnosta. Niin, hyvin helvetti. Pallokalat. Poravat, millä on kaksi lusikkaa. Tämähän selvää tekijänoikeusasemia. Tämä on ihan selkeä juttu. Nyt on myyrä kuolennut jo. Ja siinä on nyt sitten metsästäjä. Mikä tää oli? Hadouken. Joo. Mutta nyt itse asiassa, tässä tulee Mirror B. Nyt. Olen siitä hyvin positiivinen. Olen hyvin positiivinen. Olen hyvin liikketiivinen tästä asiasta. Haluatko mennä? Mene vaan. No kun, niin, miksi? Kato tulee Hadouken. Hadouken! Selkä. Jos ei tää tule Mirror B, niin en tiedä mitä sanoa. Ei, taas tappelu. Onks toi... Mikä? Tää näyttää ihan semmoselta japanilaiselta kawaii-cosplayerilta. Äsken. Äsken näytti, ei enää. Niin, ei enää. Nyt säättää macholt taas. Nyt kun tulla takaisin, nyt se on se mun vitsin ihme habamuija. Se on mun vitsin habamuija. Jei, olet vihdoinkin täällä. Tämä, kerros on minun aluettani. Kun heilun näin ja jalat ei kamppa. Mitä pyhä performer. Seid performer. Niin. Onko se ollut niinku street performer? Siemens. Taas piilomaikuttaa. Niin on. Taas voi antaa rahaa. Oliko siinä Anorit? Näinkö oikein? Näinkö minä oikein? Saatoin nähdä vähän ehkä oikein väärinkin. Ei, nyt on kyllä eeppiset Pokemonit. Nyt täytyy kyllä
Täytyy kyllä sanoa näin, että nyt on kyllä hyvät Pokemonit. Tommosille kun tehdään performataa, niin kyllä me annan silloin rahaa. Niin paitsi, että on kumpikaan ei osaa mitään. Tulee joku kiilinti. Ei, mutta on hiton siistejä Pokemoneja. Nappaisin molemmat Masterpallon jos pois. Itse asiassa, no sitten varmaan se tykkää Rampi siitä, että mie lasin sitä emulaattorilla läpi sitä kumpi nyt se oli Leaf Green, niin mie otin siinä Anoritin. Leaf Green? Niin. Eihän se saa Anoritin. Ei siinä oo Kabutopsia. Ei ku hitto, se oli tää Emerald. Niin. Emeraldis mie otin sen. Anorit on älyttömän siistiä. Mut mie otin siinä Leaf Greenissäkin nyt aivottomat oikein, siinkin mie otin sen fossiilisten. Mut mä otin siin ton Omanitein. Joo. Mut ne ancient Pokemonit on ihan niinku... Fossilin on kyllä siistejä. Oikeastaan ne kaikki on. Se ihme Lileppikin on. Mut se on semmonen... Niin on. Se on vaan semmonen tankkaaja. Niin. Tankkaaja mies. Niin menee vaan bensa-asemalle Lilepp on siellä. Moro. Tankkaa koko ajan. Eikä mitään muuta. Mitä? Katson vain tätä, että... Sen yhden jakson nimeksi pitää tulla William Pullison, koska sulla oli 30 minuuttia melkein siitä. Tosi tärkeä jakso. Ja jos tää on nyt seuraava jakso, tää minun kommentti, niin katsokaa edellinen jakso, ymmärrät mitä tarkoittaa. Jos on tää jakso, niin loo. Niin. Spoilattiin tän nimi. Ette varmaan nähnyt tän jakson nimen. Tai edellisen. Upsi, minä hävisin. Tai minä häviän. Nyt upskirt. Tai minä häviän. Se on yllätys. Mutta minä en kerro sinulle, missä Mirrorbee on, jolle tänne minulle vähän kerjääläisrahaa. Jäin tänne heiluttamaan keppiä. Aha, täällähän on Eldari. Näissä jos minulta kysytään, niin minun mielestä tämä on ehkä ei olekaan siistimän näkökulma. Kun se on ehkä, se loppujen lopuksi kyllä kulminoituu siihen, että kaikista siistimän näköön tuommoinen kouluttahahmo on se hiton. En, mut siis jos katsotaan näistä tämmöisistä peruspummeista, Villies painii niin eri luokia siihen Pulisongien kanssa, että... Tämä menee taas tähän! Tämä menee taas Villien Pulisongille, mitä niin kuin... Sitten joo, niin, joo. Niin tota... Tää vitsi Labmanit. Minun mielestä ne on jotenkin siistejä, koska... Mä en oo tässä nähnyt niitä vielä. Ne on semmosia jotenkin niinku... Vai onko, en mä muista. Jos me nyt disregardita, että ne on aina Swagger ja Explosion, Voltorb, blä blä blä, niin niillä on hyvät jutut näistä ennen tappua. Eli just joku ihme, mun mielestä se on, mä en muista enää mikä sen nimi oli, mutta se mitä esimerkiksi äskeessäkin paikassa on se sinihiuksinen muija, jolla on ne oranssit vaatteet. Se on ihan siistin näköinen. Ja onhan se äsken se performen on kanssa moi, niinku semmoinen värikäs, se tuo semmoista niinku... Joo, on täällä aika paljon siistejä. Niin on. Minun mielestä taas tää ja on siistit vaatteet, mutta katsopa sen naamaa. Tän vastustaa naamaa. Se on ihan näkyykö edes? Se on ihme, no ei sit varmaan enää näyttää. Ei raltsiikaan näy. Siis tää on ihan hirveän näköinen ton naama jotenkin ton vastustaa. Tää on ihme, tommonen ihme. Se varmaan näkee vasta, kun sen on vetässä turpaa. Ei vaan nyt katoppa, kun se saa vielä tehdä iskun, niin näette, mitä tarkoitan. No niin, näkyy vaan munat. Se näkyy vähän leukaa. En mä ehtinyt nähdä vieläkään. Kyllä mä luotan jo siihen, se on ihan älyttömän ruman näköinen. Siis se on niinku semmonen kunnon, että elämällä ei näe mitään merkitystä. Mä oon kauhean niinku, olen niinku voittopotin juontaja vitukkaa naama. Ei oo puuhöylä! No katoppa nyt. No sit... Niin mut silloin kun, et okei me nähdään se kun se häviää, se facepalmaa kumminkin. Niin. Mikä tämä on? Poison Powder. Ja Synchronize. Toki menee Poisoniin. Tididididi. Blö. Onko okay, bleh? Myrkky satuttaa! Ei se näyttänyt tekevän mitään. No niin, kuolee! Mäkin mustan siitä Läppämännistä tuli mieleen, että ne on siis jutut... Joku semmoinkin oli, että se häviää... Jollain just... Ei! Ei onnistu. Häviää semmoista, että se räjäyttää omat Pokemon, siis se selittää se tappelun jälkeen, että kuinka laskelmat menivät pieleen. Ei räjähtänyt tarpeeksi kovan Neuton voimalla, että voisin voinut tappaa teidät kaikki. Laskin, että minulla on 4 Pokemonia ja sinulla on 4, että voitan, koska räjähtää. Koska käytän kaikille Explosion. Niin. Kato nyt näitä sen naamalla. Nyt mä keskittyn, jos ruumissa siitä on yhdistyneet kulmakarvat. Ei sitä näe tossa vauhissa, kun tuossa ruumissa kipittää. Kato tän videon itse uudelleen pausetat. No niin täytyy kyllä tehdä. Nyt. Ruumis kärsii. Nyt sen naama. Ei!
Facepalmaa ihan varmasti. Ei voi olla mahdollista. Näytä naamasi meille. No niin. Tietenkin rupes tekee jotain kyykkypuolta. Ja tässä sitten saa mitään selvää. Ja. Kato scope lensi, kato sen naamu. Ei varmaan pysty. Olisiko tossa? Noin. Ja nyt vähän täältä Super Podionia. Nyt vois kyllä itse asiassa, koska ei ole mitään väliä kumpaa me pidän nyt tässä. Niin pidetään nyt välillä vaikka Krokonavi. Koska se ei kuole yhdestä. Jos tää tulee se Mirror B, niin sit vastaan pitää kun sitten varmaan Krokonavi. Kun sillä on ihan varmasti kaikilla joku Megadrain tai Absorb. Ei se varmaan vielä Ludicolo kyllä. Emme usko. Vai oisko? Älä mene mihinkään ilman, että nappaat minun silmät. Twan! Mark Twain. Haluaa haastaa. Toi saattaa muuten olla toi Shadowy. Tää on semmonen kunnon kans, mistä tulee semmonen kunnon ultimate rankaisia. Overpowered super. Bringer of Doom of the Worlds. Itza tissipolvi, get down! No niin. Eikö tässä otetaan puhetta tästä näin? Mä itseasiassa toivon, että ois ollut poika, koska toi ei näytä tytöltä yhtään. Mutta onko tämä nyt sen paikka, että... Mä en ole varma, ollaanko mulla tiimiä vai ei. Kyllä mä ainakin aion puhdistaa sen, koska mulla on tällä hetkellä 3 tiimiläistä. Niin miksi mä en ota sit? Ja mitä helvettiä vakonko oli yhdestä, Marjas. Oi hitto, mitä predictaus? Kato nyt! Check them mega predict. Kato mitä mä teen. Joo, keskity vaan. Täydellisyys. Numel menee yköisestä. Jos ei, niin syön paskaa. Meni yhä. Musta on kumminkin... Focus back! Niin, focus back! Nyt tos lukee vaan... BRB hain paska. Nyt tos tohon vaan lukee, että... Enjoy the shit, motherfucker, lukee tohon roolille. Tota mä oon muuten haluu tappaa. Niin, tästä oli info. Kebab annos... No siis minulla oli kebab annos edessä. Tässä oli keskustelua. Mitäs Rami... meditit, miksi tiimiin? Tämmönen analyysi, niin miksi ottaisit? Tässä on aika vähän fighting Pokemoneja, niin se on heti ensimmäinen syy. Toinen on se, että... no se on esimerkiksi ne isommat vaihtoehdot tällä hetkellä. Tai isommat, ei ole hirveän iso Pokemoneja, mutta kuitenkin... on Hitmontop ja Meditite. Ja mä tykkään aika paljon Medichamista. Koska sillä on toi Pure Poweri. Se ability, millä ton ätäkin saa tuplattua. Joka ei ollenkaan ei huonoa. Ei huono. Oi. Mennäs vähän kuulemaan. Se on aika hyvä. Tulisi sitten sinulle jo monta varmaa tiimiläistä. Jos ottaa Medititen. No Meditat menee periaatteessa omalla tavallaan Espeonin tilalle, koska se on kans Psyche. Mut sit taas, koska Meditaitin spesiaalitakin on hyvä, niin en mä tiedä käytännössä mitä on. Täytyy vähän katsoa, että mitä toi oppii. Se riippuu ihan täysin siitä, koska... Jos toi oppii pelkkiä fighting-iskuja, niin mä en tarvi tot. Jos oppii ihan pelkästään fighting, että se pitää oppia jotain muutakin. Jos oppii psykikiskuja, niin täytyy tehdä jotain muutakin kuin yksi damage, koska ne on spesiaali. Vähän veikkaan, että se Meditaitti ei kyllä niinku Psychic Pokemonin puolesta on kyllä mikään... Että se on vaan pure, mut pure et, power pelastaa tosi paljon. Mä veikkaan, että toi... Tietysti kun ei tota varmaan kannata ajatella Psychic-tyyppinä. Et niinku hyvin todennäköisesti... Kyllä mä varmaan otan ton tiimiin. Kuitenkin High Jump Kick Pure Power. Niin ja sitten vaikka Psychic iskut ei ole niin välttämättä tehokkaat, niin ton tyyppi kombinaatio on tosi hyvä kans. Koska kaikki Psychicit, Fighting tyypit yleensä on aina se peruslaulu, että joku heittää Psychicin. Hitmontopit kaikki kuolee yköisestä, mutta Meditite voi tehdä noin. Plus, jos se vastustaja ei saa sit hengiltä Psychicille ja Superille, silloin Pure Power, se just heittää sen High Jump Kickin, niin se anihloi kaiken eestä. Valen. Tää alkaa tulee pikkuhiljaa kuuma täällä huoneessa. Ismur. Se on ihan hauska Pokemoni. Joo, itseasiassa oli siinä... yhdessä Team Emeraldissa. Ismur. Explodon.
eppinen. Mä tuhoan kyllä ton Lotanin, vaikka se on ihan mahtava. Tekeekö muuten Hypervoice nimisellä iskulla oikein mitään? Kyllä se on ainakin Explodella. Siis. Sen mie silloin opetin, mut se on niinku normaal tyypin isku, mut ei se oo niinku mitenkään. Se on niinku semmonen tosi harvinainen isku, mut ei sit silloin oikein niinku... Niin, et joku perus bodyslamikin on ihan niin. Saman asia. Niin, se on vähän semmonen gimmick niin sanotusti. Niin. Että vain tämä Pokemon voi oppia tämän, mutta sit se ei tee mitään paralyysissia, mut voi tehdä mitään. Se on vaan semmonen hyper ääni. Jos se on vaikka flintsataa, se on aika hyvä. Ja sit soundproof. Mitä? Soundproof blokkaa Hypervoice, se on vähän huono. Ei voi käyttää itteensä. Nau! Mitä olisi hyvä kyllä, kun et... Just Hypervoice! Cannot because of its own ability! Mitä? Te ei voi tehdä ollenkaan sitä iskua. Semmoinen super stereo, hyppivä stereo kaiutin, ei voi käyttää Hypervoice, koska se on soundproof. Ääni eristetty, ei voi tehdä mitään. Kovet. Mikä oli kovet? Saattaa pölliä itemiä. Paitsi, että tälle ei taida olla itemiä. Supersonic. Supersonic tulee, Racing. Tulee osuuko. It's confused. Nyt tota noin pari tämmöstä kierrosta Pokemon Stadium 2 kouluttaa tän announcerin äänenäyttelyä. Niin antaa palaa. Täh. What an abrupt Pokemon change. Oh, it's Skiploo. There. Swift attack. Massive damage. Where is the hit? Oh, it's down. Pokemon is now the 3-1. Every cloud opening or loafing around and fuck you. Se kyllä ihan toimii. Here comes Swift critical. Oh, what a great shot. It's down. Tip-out. Molemmat kuoli. I'll get bunnies! Let me get revan! Täh, tää on masokisti. End of the battle! Sitten niihin Pokemonit vetää rastit. Ampulta vitsin ilmakivääriä. Niin, ammutaan haulikonit kaikki. Mulla loppuu kohta hiilaa sitä mit. Koska mä en mene ikinä hiilaamaan. Se just tulee Gambler. Gambler kaikki mun. Ei hitto, mä en muuten tallentanu ollenkaan. Ei se mitään. No niin, nyt nää rappuset. Se olis testissä nää rappuset. Se olis testissä tämmöset tikapuut. Lähetään kokeilee näitä. Mikäs tää tämmönen vempele on? Näyttää sit tulee vähän tommoset savuu. En tiedä onks vaarallia. Täällä on Minecraftia. Siellä on otettu diamondei. Mut ei se mitään, niitä on kyllä. Ei Pearli. Diamondi ja Pearli on sieltä otettu vähän. Sitten täällä on näitä räjähdetynnyreitä, jos tässä pelissä voisi ampua, niin nää räjähtäisi ihan varmasti ensimmäiseen. Koska tynnyrit räjähtää yleensä aina peleissä. Sitten tää näyttää vähän tämmöseltä, että tästä ajattais mennä jopa bossille. En kyllä kuitenkaan tiedä. No eipä kyllä mentykään, vaan täällä tulee vaan kuin Pimatsu, joka sanoo, että Cockblock. Ja joo, Rehan. Mutta oikeesti näin kuulostaa miehiltä eikä naisilta näiden nimet. Mutta tota noin... Saanko spoilata katsojille? Kaksi parasta nimeä tässä pelissä. Ei, et saa. En saa. Mä oon Cocktea sanon niille, mutta ne tulee vasta sitten, kun ne tulee. Okei, no sit mä sanon mitään. Tehdään vielä enemmän tiissi. Se on semmoinen juttu, että... Tuntuu hyvältä, jääpä. Paitsi ei. Ne mitä sukupuolta ne kyseiset sit on, niin ei, en välttämättä halua tuntua. No jaa. Right, that surf! It's so perfect! It's down! It's down! The Pokemon count is now 3-2. The battle has not become still one-sided. Critical hit! Ja nyt tulee taas... Oh, it's no run. And oh! Sitten ooh, growl. Näin, growl. Attack power down. They're boat! Mitähän nyt? Niin no joo, attack fail, voi ei. Full special. Mulla on muuten pelkkiä spesiaaleja tällä hetkellä tiimistä. Ehkä se... Niin voi vielä, että se meditaatti meni nyt kyllä boksille. Se ei oo nyt messis. Meditit ja juuri meditaat. I heard you like... No mitä tääkin nyt? Tässä pelissä on muutenkin niin vähän Pokemoneja. Sitten tänne samaan dungeon, niin täytyy laittaa kahdelle sama. Sitten se on ollut jo...
Onks se sulla jo 3 low-tattikin? En mä tiedä. Mut kyllä yllättävän paljon samaa, vaikka tässä on kuitenkin 3 geneä. Niin, että saa tapata vain vähän pokemoneja, ei oo paljon valinnanvaraa, mutta pistämme sen lisäksi vielä kaikille... Vastustajille samat pokemonit! Niin, ja sit se on se perus. Kaikille samat! Mut mä oon silti siitä onnellinen, että mikä on aina minun semmoinen yksi inhokki ollut Redistä Bluesta lähtien Pokemon. Ei vaan niinku tämmöset Pokemon kouluttajien niinku tämmöisestä kaartista on se, että aina pitää olla ne hemmetin bugboyt, bugcatcherit. Me inhoaa niitä vitsin bugboyt, ne on minun ösökkäni kiemurtelevat minun omissa housussa. Sitten pistää 5 viidleä, mitkä ei tee mitään muuta, paitsi aina viimein poison stingaa, minun kaikki myrky pitää minä ostaa antidoteja. Niin myrkyttää kaikki ja sitten on repeleitet kuolee. Niin, ja sit tota noin... Niitä on nutlokea. Niin. Ja sit se ei kun mikä tee mitään lämää, se itse tyyppi. Se tekee sille poison stingille 5 namakea. Oh, it's poison. Will it be okay? No ei vittu se, koska sinä kuolet, kun kävelet ympäriltä kartta. Urk, what? Okay. Niin tosiaan tää ei ollukkaan sit niinku tämmönen bossipaikka ollenkaan. Mirrorbe on voittamaton. Katsotaanko, lennä nyt lähtee. Aha. No voi melonit. Haha, too bad for you! Noxy. Taas tällä, en tiedä yhtään mitä tää niinku on. Noxus will prevail. Kaikki rullit, mitä mä tarkoitan tällä. Paitsi, ei Noxus vaan Demacia! Now and forever. Jatkakaa vaan. Mä vengaan. Niin tota, Krok... No, aha, no kato! Nyt on ainakin tullut se kuulemme Loutani. Nyt on tullut 7 Loutani. No, vitsit, siis tulee vielä Mirrorbe loppana, että se on tullut vitsit kohta 2000 Loutani. Ei sen puoleen, Loutani on... Tai Loutani ja sen kehitysmuodot on kyllä yksi mun lemppareet. Loutad on tarjotin. Loutad on lorjotin. Ime rekyyli lämä ääni. Mulla oli nimi siinä. Emerald Slaughterin nimi oli tarjouluastia. Ei mahu noin pitkään. Ei, se vaan tarjotin. Mulla oli Rubissa 6 ludikoloa, jotka on 100 levelisiä. Elikkä Mirror B. Niin mä olin tehnyt siihen. Mä niinku, otin yhden ludikoloa, että mä tein sillä 6 egiä, että mä kehin sit levelasin ne kaikki. Et kaikilla oli samat iskut. Kaikilla on jotkut. Ice Beam, Giga Drain, Surf Dance. Rain Dance pitäis olla kaikki. Sit se on True Mirror Bait nimi. Ne tyydy. Koska kaikilla on... Sit sun pitää käyttää... Lääkätteen paitaa. Ja sit sun pitää käyttää 2 Rain Dancea niinku samalla vuoro samalla. Niin se on aina. Varmana onnistuu. Se on ihan pakollinen aina. Niin. Kunhan vaan onnistuu, let the party go. Mutta nyt ollaan sen verran lähelle jo. Totta puhuen, nyt tulee ihan Bullet Seedi. Tota noin niin... Ei tullu mistään. Nyt tulee ahdistelua. Tosta on tommonen himme. Heittää vesilmapallon päin naamaa. Grognavon hypermodissa. Mutta sitten kun tota tulee tämä kliimaksi, eli päästään tänne Mirror B:hen. Niin jos se on tää. Minä veikkaan, vaikka olenkin Ramin tota noin tässä niinku co-op selostaa. Minä veikkaan, että tästä tulee kova haaste. Koska meillä muuten ei ole kunnon superia. Näitä kohtaa. Ei meillä ole mitään superia, niin. Mitään vastaan. Ja siinä on pelkkiä louta, eli jos olisi vaikka yksi joku, mikä nyt olisi. No ihan mikä vaan, joku ladypain, no se ei kun tekisi yhtään mitään. Flying toisi. Lähinnä naurattaisi. Eiks flying ole super louta? Se on krassi. On. Niin. Ei meillä ole mitään flying. No niin oikeastaan... Nyt joku mantin olisi ihan saatana olisi niin vastaan. Niin olisi, niin nyt Mirror B saattaa aiheuttaa ongelmia. No ei tässä nyt kyllä hävitä millekään. Ilmeeni kun hävitään. Niin. Tää on hyvä kun... Nää molemmat mun muut tiimiläiset on 30 levelisiä vieläkin, kun näitä ei pääse puhdistamaan. Tässä ei vetä mihinkään muuhun, paitsi sit siihen läpimäni, mikä räjäyttää kaikki Pokemonissa. Sweet! Ja Kiljotin ja Haunted ja Sirkonk ja Fish. Growl. Toisakin tuota moin ääni database kombinaatio. Ja here it comes. Evasiveness fail. Here it comes. Thunder. Voitte kuvitella ton. Mutta se sen kerran kun, että Thunder pakko osuu, että voiko se osua ilmaa? Että joo, kyllä se voi osua. Ei se kumminkaan osu ilmaa. Sit, here it comes. Thunder! Sit siellä vitsin ilmas siinä stadion kakkosen, niin räjähtää siinä ilmassa. Ja me
lintu kääristää tippuun. Niin... Alkaa huutaa, että on selosta. Ja sit se niinku yhtäkkiä on takaisin maassa, kun niinku siis sillä heittää sitä. Niinku... Imeytyy vaan suoraan. Savage. Yes. Aha. Olet voimakas, mutta et mahda mitään Mirror Bayille. Nyt kannattaa varoa. Joku random kertakäyttöön vihollinen sanoo noin, siinä vaiheessa kannattaa tosi varuillaan. Kertakäyttöön vihollinen. Niin. Vanha kun on Barbara. Hei, mihin pitää mennä? Oliks tää oikeesti turha huone? Joo. Ei. Mitä? Mä kävin koko tän paskan turhaa. Mikä se tässä sai? Et herri. 3 ultrapalloa. Se on itseasiassa... Yllättävän paska palkinto vielä, kun en mä oikeesti... Niin, no, ottan huomioon, että siellä... No mitä? Hei, tonne. Niin sinne, mut siellä ei ollut mitään. Ei siis, kyllähän tässä on pakko vasta eteen. Mä tänne takaisinkaan päin voisi tulla koko matkaan. Tonne ylös. Mä kävin siellä jo. Niin, koska siellä tuon äsken ihme Cricketsin Minecraft-selitykset tuon äskeisessä huoneessa, mutta... On, niin no itse asiassa on tää... Tää mä en oo käy, ei kun... On, on. Se on noin rappuset alas. Niin näet mä en oo muuten vissiin mennyt. Ja nyt. Aa, joo. Ollaan me nyt siellä Underissa. Me tunnun, joo. Ja me tunnen sen, että loppu on nyt lähellä. Ei, tää on mielestäni vielä Under. Voi perse. Siinä oli perse. Aha. Kato miten eeppisellä kuolityllä tuo vesi. No tuo vesi näyttää muutenkin semmoista, että jos tuot juo, niin tulee... Tää. Vitsi pois on. Will it be okay? Toxic. Welcome to here.